Iltaa, niin on 22 tässä. Tuli vaan toivottaa tässä, että kyllä video tulee tossa, että nyt suihkuraikkaana. Ja video tulee, tuli vaan toivottaa, että hyvää iltaa kaikille. Ja olipahan mukavat ulkoilut tänään. Ja video tulee, älkää olko huolissaan. Video tulee, kyllä, jos ihmettelette, miksei tuu video, niin kyllä video tulee. Tuli vaan toivottaa, että video tulee tossa hetken päästä. Kyllä video tulee näihin kuviin ja tunnelmiin. Kannattaa ihmeessä katsoa.